Morjesta. Moro. Täällä taas Riku ja Ville ja nyt puhutaan asiakaskokemuksesta. Ja tää on meille semmonen niinku aika sydäntä ja lähellä oleva aihe, että tää monesti ihastuttaa ja vihastuttaa eri kaupoissa. Kyllä. Mutta nyt me halutaan puhua niistä hyvistä asioista, mitä sitten voi tehdä ja kannattaisi tehdä, että tätä voisi kehittää. Kyllä. Onko sulla Ville ajatuksia tähän asiaan? No joo, mä niinku mietin ihan niinku todella yksinkertaisellakin tasolla sitä verkkokauppaa, että niinku miten sitä pääsisi testaamaan ja niinku sitä käyttökokemusta, niin ihan hyvä pointti oli sultakin niinku se, että vaikka iskä tai äiti käy testaamassa sitä, tai joku vanhempi henkilö, mummi vaikka käy testaamassa, kyllä, että saako hän siellä niinku se ostoprosessi veton loppuun, nouseeko siinä jotain kysymyksiä, tartutaan sitten niihin kysymyksiin. Ja sitten niiden perusteella voidaan vaikka jotain testausta, sitten AB-testausta tehdä, että onko tämä teksti hyvä tässä paikassa vai pitäisikö tämä nappi olla täällä ja näin. Just näin. Eli se, että monesti verkkokauppiaat, ne koko ajan päivittäin pyörii siellä taustahallinnissa ja sun muuta, niin se ehkä unohtuu se, että minkälainen se käyttäjäkokemus ja asiakaskokemus on. Niin just ottaa siihen tuttuja ihan ketä tahansa ja pyytää palautetta, että onko mikäkin helppoa. Että välillä just tulee semmoisia kokemuksia, että meet kauppaan, niin ihmettelet, että mistä pääsit jatkamaan eteenpäin. Ja kyllä, kyllä. Se on, aukeaa joku valkoinen sivu ja sitten, että joo, mitä tapahtuu. Kyllä. Sitten scrollata alas, aha, täällä on. Tähän asiaan liittyen, koska se on lähellä meidän sydäntä, niin me tullaan tarjoamaan tällainen mahdollisuus tähän näin. Eli ensi vuonna toteutetaan tämmöinen kampanja, mistä käydään vähän tutkimassa eri kauppoja ja niiden kauppojen maksuflowta. Meillä on paras näkemys ehkä siihen maksamiseen ja me ollaan vierailtu monessa kaupassa ja tarjotaan maksupalvelua, niin ehkä nähdään jonkunnäköinen asiantuntemus siihen maksamiseen liittyen. Niin halutessanne voidaan sitten käydä katsomassa teidän kauppa läpi, ehkä antaa jotain vinkkejä sinne sitten, mitä voisi tehdä toisin kautta, mitä hyvää ehkä siellä on kanssa sitten. Kyllä, juuri näin. Eli saa sitten vähän sitä eri näkökulmaa ja ehkä tämmöistä asiantuntijanäkökulmaa siihen, että minkälaisia asioita voisi muuttaa ja mitä kannattaisi muuttaa. Et se on ihan hyvä saada vähän tällaista toisenlaista näkökulmaa asioihin, että niitä päivittäin pyörittelee, niitä ei aina välttämättä itse sitten huomaa siihen. Tuossa meidänkin trendiraportissa tämä asiakaskokemus, mistä nyt puhuttiin, niin nousi yhdeksi aika tärkeäksi osaksi. Ja sen puolesta just haluttiin näitä muutamia asioita tuoda esille. Eli just käykää siellä kaupassa, pyytäkää vertaisarviointia. Kyllä. Ja pyytäkää palautetta asiakkailta. Kyllä. Ehkä jopa niinku hyviä kokemuksia, jos on niinku oikeasti hyviä kokemuksia asiakkaiden kanssa, niin kuvatkaa vaikka video. Meillä on tähän loistava kumppani kokemuksia.fi, niin olkaa heihin yhteydessä ja he kuvaa niin kuin siitä loistavasta asiakaskokemuksestakin on vaikka video. Ja se on kaikista parasta markkinointia tietyllä tavalla. Ja tähän lisäksi vielä sitten tämä katsastusraportti. Kyllä, meiltäkin apua ja meitä voi muuhinkin asioihin kysyä apua. Lisätkää LinkedInissä. Just näin. Tulkaa nykimään hihasta virtuaalisesti, niin viesitään asioissa eteenpäin. Kyllä. Kaikki, mikä liittyy verkkokauppaan, niin saa kysyä meiltä ja pitää kysyä. Ja jeesataan mielellään niissä. Kyllä. Kiitos. Kiitos.